Oppitunti 1. Arvostetut yliopistot. Oletko kuullut joistakin Kanadan parhaista yliopistoista? Kyllä. Toronton yliopisto ja McGill University ovat molemmat arvostettuja. Täysin. Ne houkuttelevat opiskelijoita ympäri maailmaa. Ja he tarjoavat niin monipuolisia ohjelmia ja mahdollisuuksia. Kyllä, on vaikuttavaa, kuinka he osallistuvat tutkimukseen ja innovaatioon. Täsmälleen. Lisäksi kampuksen elämä on vilkasta ja täynnä toimintaa. Voin kuvitella. Tällaisessa ympäristössä olemisen täytyy olla inspiroivaa. Ehdottomasti. Se on loistava tilaisuus tavata ihmisiä eri kulttuureista. Se tekee yliopistoelämästä niin rikastuttavaa. Oppitunti 2. Saapuminen uuteen maahan. Millainen lentosi uuteen maahan sujui? Se oli pitkä mutta mukava, ja olen innoissani täällä. Se on hienoa kuulla. Onnistuitko lepäämään lentokoneessa? Kyllä, tein. Se auttoi minua sopeutumaan aikaeroon. Täydellinen. Mitä odotat eniten oleskelusi aikana? En malta odottaa, että pääsen tutustumaan paikalliseen kulttuuriin ja kokeilemaan perinteistä ruokaa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Ruoka on niin tärkeä osa matkustamista. Ehdottomasti. Se on kuin maistelisi palaa kulttuuria. Ja uusien ihmisten tapaaminen on myös jännittävää. Oppitunti 3. Sisäänkirjautuminen. Haluaisin kirjautua sisään 15. ja ulos 18. päivänä. Se kuulostaa hyvältä. Oletko jo tehnyt varauksesi? En vielä, mutta aion tehdä sen pian. Hienoa. Mielenrauhan vuoksi on aina parasta varata etukäteen. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että kaikki menee sujuvasti. Kyllä, ja varhainen sisäänkirjautuminen voi auttaa sinua asettumaan mukavasti. Täysin. Inhoan kiirehtimistä, kun tulen paikalle. Sama täällä. Rento aloitus voi vaikuttaa niin paljon. Kyse on siitä, että matkustaminen on hauskaa alusta alkaen. Oppitunti 4. Turvallisuus ensin. Olen myös huolissani turvallisuudesta yksin matkustaessani. Onko neuvoja? Ehdottomasti. Ole aina tietoinen ympäristöstäsi. Se on niin tärkeää. Mitä muuta minun pitäisi muistaa? Yritä sulautua ja välttää liiallisen huomion kiinnittämistä itseesi. Hyvä pointti. Pidän myös arvoesineet turvassa. Kyllä, ja on viisasta tehdä suunnitelma hätätilanteita varten. Se on lohduttavaa. Varmistan, että tärkeät yhteystiedot ovat tallessa. Täsmälleen. Ja luota vaistoihisi, he ovat yleensä oikeassa. Arvostan vinkkejäsi. Ne todella auttavat helpottamaan huoleani. Oppitunti 5. Ladattavan kortin hankkiminen. Ehdottomasti voit saada ladattavan kortin millä tahansa asemalla. Se on todella kätevää. Miten se oikein toimii? Sinun tarvitsee vain käydä lipputiskillä, ja he asettavat sen sinulle. Kuulostaa helpolta.
Voinko lisätä siihen rahaa milloin haluan? Kyllä, voit ladata sen uudelleen milloin tahansa, mikä on todella kätevää. Se säästäisi monelta vaivalta matkustaessani. Täsmälleen. Lisäksi se on turvallisempaa kuin käteisen kantaminen. Olen samaa mieltä. Ehdottomasti hankin sellaisen ennen seuraavaa matkaani. Hyvä idea. Se tekee matkakokemuksestasi paljon sujuvamman. Oppitunti 6. Täydellisten yläosien löytäminen. Hienoa. Aloitetaan etsimällä sinulle toppeja. Kyllä, mikä on kokosi? Haluan varmistaa, että saamme oikean istuvuuden. Käytän yleensä mediumia. Entä sinä? Olen pieni. Yhdessä soppailu on aina hauskaa. Täysin. Voimme auttaa toisiamme valitsemaan parhaat tyylit. Kyllä, ja tykkään kokeilla eri värejä. Minä myös. On kiva nähdä peilistä, mikä näyttää parhaalta. Ja mielipiteitä on aina hyvä kysyä. Täsmälleen. Etsitään upeita toppeja, joista me molemmat rakastamme. Oppitunti 7. Herkullisia ateriaideoita. Se kuulostaa herkulliselta. Entä lisukkeet? Voisimme tehdä sen kanssa yksinkertaisen kurkkusalaatin. Se olisi virkistävää. Pidän salaateista, joissa on hieman rapeita. Kyllä, ja se on niin helppo valmistaa. Paloittele ja sekoita vain. Täydellinen. Mitä sidosta meidän pitäisi mielestäsi käyttää? Kevyt vinaigrette täydentäisi sitä mukavasti. Samaa mieltä. Se lisää makua olematta liian raskasta. Täsmälleen. Se tasapainottaa pääruuan täydellisesti. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan tästä ateriasta yhdessä. Oppitunti 8. Kuluttajien käyttäytymisen ymmärtäminen. Ohjelmistoteollisuus kasvaa jatkuvasti, eikö niin? Kyllä, on mielenkiintoista nähdä, miten tekniikka kehittyy. Entä kuluttajakäyttäytyminen? Oletko huomannut, kuinka paljon se muuttuu uusien trendien myötä? Täysin. Ihmiset sopeutuvat jatkuvasti uusiin innovaatioihin. Ja yritysten on pysyttävä mukana pysyäkseen kilpailukykyisinä. Kyllä, kuluttajakäyttäytymisen ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää menestymisen kannalta. Täsmälleen. Se auttaa yrityksiä räätälöimään tuotteitaan tehokkaasti. Lisäksi se voi paljastaa arvokkaita näkemyksiä markkinoiden vaatimuksista. Minusta on kiehtovaa, miten psykologialla on rooli markkinoinnissa. Oppitunti 9. Nopeat vastaukset ovat tärkeitä. Arvostan apuasi ja nopeaa vastausta. Tietenkin. Pyrimme tarjoamaan parasta mahdollista palvelua. Se on selvää. Se todella muuttaa asiakaskokemusta. Kiitos. Uskomme, että oikea-aikainen viestintä on avainasemassa. Täysin. Se rakentaa luottamusta brändiisi. Kyllä, ja se rohkaisee asiakkaita palaamaan. Olen iloinen nähdessäni yrityksen, joka arvostaa asiakkaitaan niin paljon. Teemme parhaamme. Palautteesi on aina tervetullutta.
Jaan ehdottomasti positiivisen kokemukseni muiden kanssa. Oppitunti 10. Muutokset ja ehdotukset. Jos teemme joitain muutoksia, uskon, että se voisi parantaa projektia. Arvostan ehdotuksiasi. Mitä sinulla on mielessä? Ehkä voisimme säätää aikajanaa lisätutkimuksen mahdollistamiseksi. Se on hieno idea. Se antaisi meille mahdollisuuden tarkentaa lähestymistapaamme. Täsmälleen. Lisäksi on tärkeää kerätä mahdollisimman paljon tietoa. Kyllä, ja se parantaisi työmme yleistä laatua. Olen iloinen, että olemme samoilla linjoilla tässä asiassa. Täysin. Yhteistyö johtaa aina parempiin tuloksiin. Toteutetaan nämä muutokset ja katsotaan kuinka käy. Oppitunti 11. Pitkän päivän jälkeen. Töiden jälkeen menen bussilla kotiin, ja se antaa minulle aikaa rentoutua. Se kuulostaa kivalta. Onko sinulla mitään rutiineja kotiin palattuasi? Kyllä, yleensä syön välipalaa ja vaihdan vaatteet heti. Se on hyvä tapa rentoutua. Mitä sinä tykkäät napostella? Syön yleensä hedelmiä tai pähkinöitä, jotain kevyttä ja terveellistä. Hieno valinta. Pitkän päivän jälkeen on aina mukava tankata. Täysin. Ja sitten voin keskittyä iltatoimintoihini. Onko sinulla harrastuksia, joista pidät? Kyllä, pidän lukemisesta tai hyvän ohjelman katsomisesta rentoutuakseni. Oppitunti 12. Ideoiden aivoriihi. Hei. Olen pohtinut ideoita uudelle markkinointistrategialle. Se on jännittävää. Mihin suuntaan ajattelet? Harkitsen kohdistamista nuoremmalle yleisölle sosiaalisessa mediassa. Se kuulostaa fiksulta. Nuoret kuluttajat ovat niin vaikutusvaltaisia. Täsmälleen. He asettavat usein trendejä, joita muut seuraavat. Miten aiot sitouttaa heidät tehokkaasti? Uskon, että interaktiivisen sisällön käyttäminen voisi todella kiinnittää heidän huomionsa. Kyllä. Äänestykset, tietokilpailut ja live-videot voivat olla erittäin tehokkaita. Olen iloinen, että olet samaa mieltä. Jatketaan näiden ideoiden kehittämistä. Oppitunti 13. Tulevaisuuden suunnitelmat. En vielä, mutta aion mennä pian. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Minne aiot mennä? Harkitsen retkeä vuorille vaeltamaan. Se kuulostaa virkistävältä. Rakastan luonnossa olemista. Kyllä, se on täydellinen tapa ladata akkujani. Olen täysin samaa mieltä. Vaellus on myös mahtavaa treeniä. Täsmälleen. Lisäksi näkymät ovat aina vaivan arvoisia. En malta odottaa, että saan kuulla kaiken matkastasi. Jaan ehdottomasti kokemukseni kanssasi. Oppitunti 14. Historiallinen sietokyky. On mielenkiintoista, kuinka baronit päättivät vastustaa maalle asetettuja kohtuuttomia vaatimuksia. Kyllä, se osoittaa, kuinka he puolustivat oikeuksiaan ja ihmisiä. Täsmälleen. Se on tärkeä hetki historiassa,
joka muovaili hallintoa. Ja se korostaa valtataistelua auktoriteetin ja hallittujen välillä. Oikein. Nämä päätökset johtavat usein merkittäviin muutoksiin. Kyllä, ja ne luovat ennakkotapauksia tuleville sukupolville. On kiehtovaa, kuinka historia voi opettaa meille kestävyyttä. Täysin. Menneisyydestä oppiminen auttaa ymmärtämään nykyisyyttä. Mielestäni on tärkeää pitää nämä tarinat elossa. Oppitunti 15. Laiteriippuvuus. Ehdottomasti on hullua, kuinka riippuvaisiksi olemme tulleet näihin pieniin laitteisiin. Tiedän. On melkein kuin emme voi enää toimia ilman niitä. Täsmälleen. Huomaan kurkottavani puhelintani, vaikka minun ei olisi tarvetta. Sama täällä. On niin helppoa eksyä sosiaalisessa mediassa tai peleissä. Oikein. Joskus mietin, mitä teimme ennen älypuhelimia. Vaikea kuvitella. Juttelimme toisillemme kasvokkain useammin. Kyllä, ja nyt kommunikoimme näyttöjen kautta. Se on todellakin kaksiteräinen miekka. Olemme enemmän yhteydessä, mutta silti enemmän eristyksissä. Totta. Tasapainon löytäminen on hyvinvoinnillemme tärkeää. Oppitunti 16. Tapaaminen mielenkiintoisiin ammattilaisiin. Se on mahtavaa. Tapasitko konferenssissa mielenkiintoisia ammattilaisia? Kyllä, tapasin muutamia inspiroivia ihmisiä, jotka jakoivat innovatiivisia ideoitaan. Se kuulostaa jännittävältä. Millaisilla aloilla he olivat? Toinen oli kestävällä tavalla ja toinen teknologian kehittämisessä. Vaa. Nämä ovat kaksi erittäin tärkeää aluetta juuri nyt. Täysin. Heillä molemmilla on niin intohimo siihen, mitä tekevät. On aina motivoivaa kuulla ihmisiltä, jotka ovat vaikuttaneet. Kyllä, ja heidän innostuksensa tarttui. Voin kuvitella. Kiinnostaako sinua jokin tietty ajatus? Oppitunti 17. Ruokailukokemus. Nämä ravintolat voivat tarjota myös hienoja viinejä ruuan kanssa. Tietenkin. Hyvä viinipari voi parantaa ruokailukokemusta. Täysin. Se tuo ateriaan täysin uuden makukerroksen. Kyllä, ja se on loistava tapa tutkia erilaisia makuja. Pidän siitä, että viini voi täydentää erilaisia ruokia. Minä myös. Se on kuin loisi täydellisen makujen harmonian. Onko olemassa tiettyjä viinejä, joista nautit tiettyjen ruokien kanssa? Pidän yleensä parempana mukavan punaista pastan kanssa ja rapeaa valkoista merenelävien kanssa. Hienoja valintoja. Viini voi todella parantaa yleistä ateriaa. Oppitunti 18. Näytelmän hahmot. Esitän noidan roolia tulevassa näytelmässä. Se kuulostaa hauskalta. Entä Hanselia näyttelevä poika? Hänen on käytettävä sortseja ja paitaa, mikä sopii hahmolle varsin hyvin. Se on mielenkiintoista. Se vangitsee lapsuuden viattomuuden. Kyllä, ja pukuvalinnat todella herättävät hahmot eloon.
Rakastan sitä, kuinka puvut voivat parantaa tarinankerrontaa. Täsmälleen. Se auttaa yleisöä saamaan enemmän yhteyttä hahmoihin. Oletko innostunut esiintymisestä? Ehdottomasti. On aina jännittävää olla lavalla. Oppitunti 19. Päivittäistavarakauppasuunnitelmat. Haluatko käydä ruokaostoksilla tänään? Varma. Mitä meidän pitää ostaa? Mielestäni meidän pitäisi aloittaa joistakin hedelmistä ja vihanneksista. Hyvä idea. Tuoretuotteet ovat aina välttämättömiä. Ja tarvitsemme myös välipaloja viikolle. Kyllä, ehkä jotkut pähkinät ja jogurtti olisivat hyviä. Kuulostaa suunnitelmalta. Onko meillä tarpeeksi niittejä kotona? Uskon niin, mutta meidän pitäisi tarkistaa ruokakomero siltä varalta. Oikein. On aina hyvä olla lista, jotta mikään ei unohdu. Oppitunti 20. Kustannusnäkökohdat. En ole varma tarkasta hinnasta, mutta se on melko kallis. Se on ymmärrettävää. Laatu maksaa usein. Kyllä, ja joskus kannattaa panostaa johonkin kestävään. Täsmälleen. Mitä kohteita harkitset? Katselen elektroniikkaa, joilla on hyviä arvosteluja. Ne voivat olla kalliita, mutta hyvä takuu voi auttaa. Kyllä, tämä tietoturva saa minut tuntemaan oloni paremmaksi ostoksen suhteen. Ehdottomasti. Kyse on laadun ja hinnan tasapainottamisesta. Olen samaa mieltä. Haluan varmistaa, että saan rahoilleni vastinetta. Oppitunti 20. Luotettavien merkkien valitseminen. Käytän yleensä tunnettuja merkkejä, joilla on hyvät takuut. Se on fiksu lähestymistapa. Se tarkoittaa usein parempaa laatua ja tukea. Täsmälleen. Tunnen itseni varmemmin ostaessani luotetuilta nimiltä. Kyllä, ja on rauhoittavaa tietää, että he seisovat tuotteidensa takana. Onko sinulla suosikkibrändejä, joihin luotat? Pidän todella brändeistä, jotka tunnetaan asiakaspalvelustaan. Se on tärkeää. Hyvällä tuella voi olla suuri merkitys. Täysin. Kyse on mielenrauhasta ostoa tehdessä. Olen täysin samaa mieltä. Luotettaviin brändeihin sijoittaminen kannattaa aina. Oppitunti 22. Tulevan matkan suunnittelu. Hei, oletko miettinyt tulevaa matkaamme? Täysin. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan uuteen paikkaan yhdessä. Minä myös. Oletko alkanut suunnitella, mitä meidän pitäisi nähdä? Kyllä, olen etsinyt mielenkiintoisia nähtävyyksiä ja ravintoloita. Se kuulostaa hienolta. Rakastan kokeilla paikallista ruokaa matkoillani. Minä myös. Ruoka on niin tärkeä osa kokemusta. Onko jotain tiettyjä ruokia, joita haluaisit kokeilla? Ehdottomasti. Haluan maistella alueellisia erikoisuuksia. Siitä tulee seikkailu makuhermoillemme. Oppitunti 23. Esiintyminen Las Vegasissa.
Las Vegas on niin jännittävä paikka esiintyä. Täysin. Siellä on hyvä palkka ja yleisö kiittää. Kyllä, on palkitsevaa esiintyä näin innokkaan yleisön edessä. Voin kuvitella. Energian täytyy olla uskomatonta. Ehdottomasti. Se todella motivoi sinua esittämään upean esityksen. Suunnitteletko siellä esityksiä lähiaikoina? Toivottavasti. Vegasissa esiintyminen on monen taiteilijan unelma. Kyllä, tämä on loistava tilaisuus esitellä taitojasi. En malta odottaa, että pääsen kokemaan sen omakohtaisesti. Oppitunti 24. Kotikuntosalin perustarvikkeet. Otan ehdottomasti nämä ehdotukset huomioon. Onko muita välttämättömiä tuotteita kotikuntosalille? Kyllä. Saatat haluta sisällyttää käsipainot ja joogamaton. Se kuulostaa hienolta. Käsipainot ovat monipuolisia erilaisiin harjoituksiin. Täsmälleen. Ja joogamatto on täydellinen venyttelyyn ja lattiaharjoitteluun. Entä kardiolaitteet? Pitäisikö minunkin panostaa siihen? Jos sinulla on tilaa, juoksumatto tai kuntopyörä olisi hyödyllinen. Hyvä pointti. On tärkeää, että sinulla on vaihtoehtoja kardiotreeneihin. Kyllä, monimuotoisuus pitää asiat mielenkiintoisena ja auttaa motivoimaan. Olen innoissani voidessani perustaa kotikuntosalini. Oppitunti 25. Musiikkimakuja. Ihmisillä on erilainen musiikkimaku, eikö niin? Täysin. Jotkut pitävät rockmusiikista, kun taas toiset pitävät popista tai jatsista. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka musiikki voi resonoida eri tavalla jokaisen yksilön kanssa. Varmasti. Huomaan, että mielialani vaikuttaa usein siihen, mitä haluan kuunnella. Tuossa on järkeä. Joskus tunnen jotain pirteää, ja toisinaan pidän mieluummin jostakin pehmeästä. Täsmälleen. Se on kuin ääniraita tunteillemme. Ja musiikki voi myös tuoda muistoja mieleen. Kyllä, tietyt kappaleet muistuttavat minua aina tietyistä elämän hetkistä. On hämmästyttävää, kuinka voimakas musiikki voi muokata tunteitamme. Oppitunti 26. Kilpaileva tennismatka. On uskomatonta ajatella kilpailevan tenniksen pelaamista näin pitkään. Kyllä, ja 5 vuotta hänen eläkkeelle jäämisensä jälkeen hätäsairaalan toimenpide pelasti hänen henkensä. Sen on täytynyt olla järkyttävä kokemus hänelle. Ehdottomasti. Se on muistutus siitä, kuinka nopeasti asiat voivat muuttua. Voin vain kuvitella tunteita, joita hän koki tuona aikana. Eikö? Terveyspelko voi todella laittaa asiat perspektiiviin. Kyllä, se saa sinut arvostamaan intohimoasi urheilua kohtaan entistä enemmän. Täsmälleen. On innostavaa nähdä urheilijoiden voittavan tällaiset haasteet. Olen iloinen, että hän sai tarvitsemaansa hoitoa. Oppitunti 27. Yleisön käsitys. On mielenkiintoista pohtia, kuinka naisurheilijan julkisesti antama lausunto voidaan nähdä eri tavalla. Kyllä, jos sen olisi tehnyt mies,
se ei ehkä olisi saanut samaa huomiota. Täsmälleen. Se korostaa urheilussa usein esiintyviä kaksoisstandardeja. Se on totta. Naisurheilija saatetaan leimata ankarasti mielipiteensä puhumisesta. Mutta kun mies tekee saman, sitä pidetään usein itsevarmana tai itsevarmana. Kyllä, on turhauttavaa, kuinka ennakkoluulot voivat vaikuttaa yleiseen mielipiteeseen. Mielestäni on ratkaisevan tärkeää, että kaikilla urheilijoilla on ääni. Täysin. Jokainen ansaitsee tulla kuulluksi sukupuolesta riippumatta. Uskon, että nämä keskustelut voivat johtaa positiiviseen muutokseen urheilumaailmassa. Oppitunti 28. Verkostoituminen teollisuudessa. Suosittelen verkostoitumaan ja pysymään ajan tasalla alan trendeistä. Se on hieno neuvo. Yhteydenpito voi avata niin monia ovia. Kyllä, ja se on ratkaisevan tärkeää henkilökohtaisen ja ammatillisen kasvun kannalta. Täysin. Miten verkostoidut yleensä? Osallistun alan tapahtumiin ja käytän sosiaalisen median alustoja, kuten LinkedIniä. Nämä ovat tehokkaita strategioita. Kyse on merkityksellisten yhteyksien luomisesta. Täsmälleen. Tietojen ja kokemusten jakamisesta voi olla hyötyä kaikille osapuolille. Kyllä, ja se on loistava tapa oppia uusista mahdollisuuksista. Verkostoituminen voi myös auttaa sinua löytämään mentorit, jotka ohjaavat sinua matkan varrella. Oppitunti 29. Kotihoitoapu. On järjestöjä, jotka tarjoavat kotihoidon apua tarvitseville. Se on todella tärkeää. Se auttaa ihmisiä säilyttämään itsenäisyytensä. Kyllä, erityisesti vanhuksille tai vammaisille. Täsmälleen. Tuki kotona voi vaikuttaa valtavasti elämänlaatuun. Olen samaa mieltä. On lohdullista tietää, että apua on saatavilla tarvittaessa. Kyllä, ja nämä palvelut voidaan räätälöidä yksilöllisten tarpeiden mukaan. Hienoa, että perheelle löytyy resursseja. Täysin. Jokainen ansaitsee myötätuntoisen huolenpidon. Toivon, että useammat ihmiset tulevat tietoisiksi näistä palveluista. Oppitunti 30. Huumorin ymmärtäminen. Monet ihmiset muista maista tulevat tänne eivätkä ymmärrä komediaamme. Se on totta. Huumori voi olla hyvin kulttuurisesti erityistä. Kyllä, se, mikä on hauskaa yhdessä kulttuurissa, ei välttämättä sovellu hyvin toiselle. Täsmälleen. Se voi johtaa väärinkäsityksiin tai kiusallisiin hetkiin. Mielestäni on tärkeää ottaa huomioon kulttuurierot huumorissa. Kyllä, ja arvostaa komedian tyylien monimuotoisuutta. Pidän siitä, kuinka komedia voi heijastaa yhteiskunnallisia normeja ja arvoja. Täysin. On kiehtovaa nähdä, kuinka huumori kehittyy eri kulttuureissa. Ja se on loistava tapa pitää yhteyttä muihin, kun se tehdään oikein. Oppitunti 31. Sympatiaa kokemuksen kautta. Hän palautti osan näöstään, ja siitä lähtien hän tiesi, millaista on olla sokea. Se on uskomattoman voimakas. Sen on täytynyt muuttaa hänen näkökulmansa täysin. Kyllä, hänestä tuli sympaattinen opettaja, joka ymmärsi oppilaidensa haasteet. Se on inspiroivaa. Se osoittaa,
kuinka henkilökohtaiset kokemukset voivat muokata empatiaamme. Täsmälleen. Hän todennäköisesti saa yhteyden opiskelijoihinsa syvemmällä tasolla. Kyllä, hänen matkansa tekee hänestä sinnikkyyden roolimallin. Mielestäni on tärkeää, että opettajat suhtautuvat oppilaidensa kamppailuihin. Täysin. Se edistää kannustavaa oppimisympäristöä. On hämmästyttävää, kuinka vastoinkäymiset voivat johtaa suurempaan myötätuntoon. Oppitunti 32. Ostoskokemus ulkona. Menen yleensä läheiseen ulkokauppaan, niillä on laaja valikoima. Kuulostaa kätevältä. Mitä sinä yleensä etsit sieltä? Etsin usein retkeilyvarusteita tai vaellusvarusteita. Hieno valinta. On tärkeää, että sinulla on laadukkaat varusteet ulkoiluun. Kyllä, ja heillä on aina asiantunteva henkilökunta, joka auttaa suositusten kanssa. Se on iso plussa. On mukava saada neuvoja asiantuntijoilta. Täsmälleen. Se auttaa varmistamaan, että teen tietoisia ostoksia. Onko sinulla etsimiäsi suosikkimerkkejä? Pidän enemmän kestävyydestään ja suorituskyvystään tunnettuja merkkejä. Oppitunti 33. Surun selveytyminen. Iranin ja avioliittoni päättyessä kohtasin syvimmän suruni. Se kuulostaa uskomattoman vaikealta. Miten selvisit sen kanssa? Kävin läpi monia tunteita, mutta tiesin, että minun oli löydettävä tapa parantua. Kyllä, on tärkeää sallia itsesi tuntea nämä tunteet. Täsmälleen. Etsin tukea myös ystäviltä ja sukulaisilta. Se on hieno idea. Ympäröiminen läheisten kanssa voi olla lohdullista. Se todella auttoi minua käsittelemään kaikkea, mitä käyn läpi. Voin kuvitella. Paraneminen vie aikaa, mutta se on ratkaiseva matka. Kyllä, ja opin paljon itsestäni sinä aikana. Oppitunti 34. Palkitsevat saavutukset. Asetan itselleni pieniä tavoitteita ja palkitsen itseni non-food-herkuilla, kun saavutan ne. Se on loistava strategia. Se pitää sinut motivoituneena terveydestäsi tinkimättä. Täsmälleen. Mielestäni pienet palkinnot tekevät matkasta nautinnollisempaa. Millaisia palkintoja yleensä valitset? Joskus ostan itselleni uuden kirjan tai kivan paidan. Ne ovat mahtavia valintoja. On mukavaa hemmotella itseäsi kovalla työlläsi. Kyllä, ja se vahvistaa positiivista käyttäytymistä. Selkeiden tavoitteiden asettaminen on mielestäni fiksu tapa pysyä keskittyneenä. Ehdottomasti. Se auttaa minua seuraamaan edistymistäni ja juhlimaan onnistumisiani. Oppitunti 35. Suosikkivärit. Toinen suosikkivärini on sininen. Entä sinä? Se on mielenkiintoista. Minäkin rakastan sinistä. Se on niin rauhoittava väri. Täysin. Jotkut asiat ovat sinisiä, kuten taivas ja vesi. Kyllä, nämä ovat täydellisiä esimerkkejä. Sininen todella yhdistää meidät luontoon. Eikö? Minusta tulee rauhallinen olo, kun näen kirkkaan sinisen taivaan. Minä myös. Ja rakastan sinistä käyttöä, se piristää aina päivääni.
Se on myös monipuolinen. Löydät sen niin monissa sävyissä. Ehdottomasti. Laivastosta taivaansiniseen on täydellinen sävy jokaiselle. Minusta on hämmästyttävää, kuinka värit voivat vaikuttaa mielialaamme.